Päivää. Minä olen Sulo ja minä olen varatuomari meidän kylän puulakipelilössä. Minä olen vähän tämmönen niin ulospäin suuntautunut kaveri tästä mahan kohdalta ainakin. Semmoista heppua, mutta minä olen niin suimautunut siitä. Paikallislehdessä oli ilmoitus, että lauantaina Kaavin nuorisotalolla kello 19 on Sofi Oksasen puhdistus. No minähän sinne syöksyin sitten ihan jo hyvissä ajoin ja eihän se mitään tullut edes paikan päälle. Siellä minä sankkoja sutikäissä oottelin sitä Oksasta, mutta ei se tullut paikan päälle. Jonkun kuvan ne siinä näyttivät, ihan hyvä elokuva oli, ei siinä mitään, mutta kyllä minä olin niin pettynyt. No, mennäänpä ihan alusta, siitä mistä kaikki lähti, niin minä kun synnyin, niin kätilö parkas ensimmäisenä. Ja sitten tuli isä laitokselle poikansa kahtomaan, niin meni siihen ja äiti sanoi, että no, kumman näköinen. Isä sanoi, että no niin minusta. Ja sitten se halusi ottaa poika sylliin. Ja nappasi pojan sylliin ja rupesi nauramaan, että tätähän on nenäkin kuin pienoismalli norsun kärsästä. Sitten tajus kätilö, että jäädähän se poika oikein päin. Väärinpäin. Semmoistahan se on köyhyyttä ja kurjuutta ollut meidän elämä. Muistan pienenä ja jo aiempankin. Asia on kuvastannut aika hyvin se, kun yleensä kun lapsi syntyy. Sitä sanotaan, että silloin se näki ensimmäisen kerran päivänvaloa. Minun äiti on niin persaukinen, että minä näen päivänvaloja paljon ennen syntymää. Ja eikä se ole vähän ruokottomia puhuu niin, mutta ei se ole mikään ihmekään, kun mulla ei ollut mitään hupitulia suuhun laittaa, kun rupesi hampaita iskemään, niin isä ja kävi autotallin perukoita vanhan kuplavolokkarin naustarenkaan, että loppuutapa tuota. Ei ihmekään, että pojasta tullut vähän suursuinen. Olisi ottanut vanteeltaan, vaan ei. Ja sitähän se on sitä köyhyyttä jatkunut edelleenkin. Männä viikolla ei ollut emännän kanssa saanut maanantakin päivän, niin muuta syömistä niin syöttiin banaanipuoliksi. Ja sitten vasta loppuviikossa saatiin liharuokaa, kun sain yhden banaanikärpäsen kiinni. Sitten minä arvelin, että kyllä pitää joku päivä repäistä ja ajattelin, että minä se tarjoan nyt emännälle oikein kynttiläillallisen. Vaan saatte uskoa, kun on 3 kruunukynttilää mänössä, niin ei maistunut kynttiläillallinen ennen sen jälkeen. Mutta niin, vaikka se onkin tätä köyhyyttä ja kurjuutta ollut, niin pitää sen verran sanoa, että olen minä kuitenkin aika korkeasti koulutettu. Nimittäin sillä Kaavilla se Retusen ala-aste, niin se on melko sen rinteen päällä. Ja vaikka on niin korkeasti koulutettu, niin jotkut aineet jää vähän huonolle. Niin kuin tuo biologia. Minä törmäsin siihen tietämättömyyteen alkukesästä, kun kumsarasherri rakoon varpaasi. Ja kun tuo biologia mulla on vähän huono, niin minä en tiedä, onko se vesirakko vai viritsarakko. Niin en uskaltanut mennä sitä puhkaisemaan. Arvelin, että se on niin viritsarakko, niin sitten sitä ollaan niin kussukassa koko kesä. Eikä mennyt matematiikkakaan sen paremmin. Opettaja kysyi koulussa, että miten se sulla on, että jos 4 hanasta tulee yhteensä 4 litraa vettä, niin paljonko silloin tulee aina 6 hanasta? Minä sanoin, että en tiedä opettajan kotona, mutta meillä ei tule 6 hanasta yhtään. Tämmöistä on tämä nuoruus sitten. Toivottavasti tarina jatkuu. Kiitoksia. Heippa!